Menossa mukana. Lynx. Start your adventure. Polaris. Winning performance. Arctic Cat. Kun et tyydy tavalliseen. Dual. Laatu luo turvallisuutta. Tervetuloa moottorikelkkailun pariin. Viime viikon loppuna ajettiin cross countryn osakilpailut lauantaina Kiteen Aimossa ja sunnuntaina Tuupovaarassa. Kuljettajille ja kelkoille tuo kaksipäiväinen kisaviikonloppu oli erittäin rankka. Lähtölista SM Pro-luokkaan näyttää tältä. Ennakkosuosikkeja varmasti ovat Jesse Hottinen, Mikko Hämäläinen ja Joni Gustafsson. Cross-country-kauden avaus edessä. Millaisin odotuksin lähdet tänään liikkeelle? No ihan hyvin odotukset. Ensimmäinen cross-country mitä ajetaan, että ei ole tullut ikinä vielä ajettua. Katsotaan mitenkä mennään. Mikä on tämän päivän taktiikka? No kärkeä ja karkuun, sehän se taktiikka on. Ensiksi onneksi olkoon Endurokauden komeimmasta avaussuorituksesta. Mitä siinä tapahtuu? Joo, kiitoksia. No, siinä vähän suksi vaan tökkäsi vanhaa telanuraa ja siitä ne veli vehkeet lähtien. Ei olisi paljon huonommin kyllä voinut kausi lähteä käyntiin, mutta ehkä sitten talven kaatumista oli siinä, niin ei tarvii enää kaatua. No kyllä, sinne lähdetään voitosta taistelemaan, että periksi ei anneta. Se voitto mielessä niin kuin aina. Lämpötila Kiteen kilpailuun lähdettäessä oli 1,1 astetta plussan puolella. Lunta radalla noin 45 senttiä ja radan leveys vaihtelee 3 ja 15 metrin välillä. Yksi ratakierros on noin 9 kilometriä ja tässä kilpailussa todennäköisesti tullaan noin 10 kierrosta ajamaan. 3 rivistä cross country kilpailuun lähdetään ja lähtötapahan on aika erikoinen tässä cross countryssa, eli käsi on tuolla kypärän tasolla ja sieltä sitten kuljettaja laittaa tuon sammutusnarun katkaisijan kelkkaan kiinni ja näin ollen sitten saadaan hieman eroja tuohon lähtökiihdytykseen, eli kaikki kuljettajat eivät yhdessä sumpussa suinkaan sitten tuonne ensimmäiseen kaarteeseen ahnehdi. Siellä kyllä tapahtuu heti ensimmäisessä kaarteessa, siellä yksi kuljettaja kaataa kelkkansa, mutta onneksi siinä suurimmilta vahingoilta vältyttiin. Tuon leveän osuuden jälkeen lähdetään heti tuolle huomattavasti kapeammalle ja röykkyiselle osuudelle ja aika tiukkaa tuntuu heti olevan taistelu tuolla kärjessä. Yksi ennakkosuosikeista, Joni Gustafsson, starttaa tässä. Kypäräkamerasta nähdään siis tämä lähtö uudestaan. Hän taittaa kakkosena tuohon ensimmäiseen kaarteeseen, menettää siinä 1 pykälän, kun puolestaan Petteri Pernitsillä jälleen epäonnea tuossa lähdössä, niin kuin oli muutama viikko sitten Enduronkin SM-startissa. Tässä nähdään tämä kaatunut kuljettaja Atso Ahonen puolestaan kaataa kelkkansa tuossa ensimmäisessä kaarteessa ja hän saa sitten kanssakilpailijalta vähän apuakin kelkan nostamisessa. Joni Juvonen puolestaan ajaa tuossa SM Sport 90 luokassa ja hän haastaa ainakin tässä lähdössä heti nämä kärkikuljettajat. SM Pro-luokan kuljettajat varmasti tulevat tässä kilpailussa menemään tuolla kärjessä, mutta Joni Juvonen näyttää pienempi tehoisella kelkalla ainakin tässä kilpailun alkuvaiheessa tuon hyvän vauhtinsa. Jesse Hottisen johdolla mennään siis tätä ensimmäistä kierrosta ja hänen perässään tulee Mikko Hämäläinen numerolla 17. Hän antaa hyvän vastuksen tässä kilpailussa. Kun puolestaan numerolla 247 Joni Gustafsson Arctic Catillään tulee täältä ja ajaa siinä Mikko Hämäläisen ohi. Ja näin sitten kärjessä paahtaa edelleen siis Jesse Hottinen ja Joni Gustafsson on ottamassa häntä kiinni.
Tässä nähdään hyvin tämä radan liukas kohta. Sieltä on jää tullut esiin ja tuo kuminen matto ei juuri pure siihen, eli siinä täytyy kyllä kuljettajien mennä kieli keskellä suuta. Kun puolestaan täällä lumi pöllyää ja kuljettajat tai oikeastaan tuo kärkikolmikko tulee siellä aivan peräkkäin, eli ero ei juurikaan ole syntynyt. Porakonetta se huutelee nippusiteitä. En tiedä mitä mahtaa olla, jos se lähtee hakemaan sitä porakonetta. Cross country on moottorikelkkailu sellainen uusi tulokas Suomessa ja on fyysisesti vaativa, haastava laji just luonteensa takia. Eli kilpailussa ajetaan 2 tuntia. Sen jälkeen rata on varmasti erittäin kovalla patikolla ja vaativa. Tämä tosi lämmin plussakeli on tehnyt omat haasteensa tähän lähtöalueelle tämän jäätikön muodossa, mutta se on kilpailijoille kaikille sama. Kyllä uskon, että ihan hyvä rata ja kilpailijoille mieluisa. Kärjessä edelleen tiukkaa vääntöä. Jesse Hottinen ja Joni Gustafsson käyvät kilpailun voitosta selkeästi kovaa taistelua. Ja niin kuin nähdään, rata kuluu koko ajan huonompaan kuntoon ja fyysisesti kuljettajille tämä on äärimmäisen rankka koettelemus. Samoin tuo kelkan kestävyys tällaisessa röykytyksessä on aika kovilla ja tuo jousituksen toiminta tietysti on myös todella suuressa roolissa. Vasen kuomu vetää kaikki veet vittu sinne sisälle. Tai lumet. Kuomu alimainen remmi lähti siinä lämmittelykierrokselle tai tutustumiskierrokselle pois. Ja koitin sitä siinä vielä lähdössä vähän korjata, mutta ei paljon auttaa. Harmillisesti Petterillä nuo ongelmat sen kun jatkuvat, tässä huoltomattokin vielä jää tuonne kelkan alle. Lähdössä oli kuulemma toi katteen alaremmi lähtenyt irti ja se oli koittanut sitä paikata näillä nippusiteillä. Toivottavasti nyt lähtisi kulkea vähän paremmin sitten. Tää on tämmöstä. On motorisportti. Mikko Hämäläinen on joutunut keskeyttämään. Hän jättää kelkansa tuonne radan varteen ja kävelee sinne radan sivuun, kun puolestaan Jesse Hottinen ja Joni Gustafsson käyvät edelleen täällä kärjessä kovaa taistelua. Siinä haetaan aivan erilaisia ajolinjoja ja koitetaan päästä kaverista ohi. Siinä kuitenkaan tuo ohitus ei vielä onnistunut. Edelleen siis Jessen johdolla tullaan. Vuodesta 2013han tätä cross countrya on moottorikelkkailun parissa ajettu, eli siinä mielessä aika tuore laji on moottorikelkkailijoille tämä 2 tunnin kestävyysajo. Ja se on mielenkiintoista, että tässä nimenomaan ajetaan mies miestä vastaan, kuin normaalistihan noissa enduro- ja sprint-kilpailussa lähdetään sitten joko 30 tai 60 sekunnin välein tuonne reitille. Sieltä lumi on koko lailla lähtenyt jo reitiltä pahimmista paikoista, eli kelkat joutuvat kyllä koville. Toivon mukaan kaikki kuljettajat tänään sitten ruutulipulle asti pääsevät. Ja näyttäviä ovat nuo hypyt. Näissä röykyissä selkeästi kärkikaksikolla vauhtia tuntuu riittävän. Tästä jälleen lähdetään tuolle liukkaammalle osuudelle ja täytyy hyvin varovasti mennä, mutta sitten Jesse Hottinen spinnaa. Hän pyöräyttää kelkkansa ympäri ja Joni Gustafsson varmasti tässä kohtaa kiittää ja kuittaa ja siirtyy kilpailussa kärkipaikalle. Sieltä tullaan rinta rinnan sitten jo tähän seuraavaan kaarteeseen. Jesse ottaa tuon sisälinjan, ajaa siinä edelleen sisälinjalla, mutta sitten hän pyöräyttää uudestaan kelkan ympäri. Ja ei muuta kuin uudestaan sieltä perään ja siitä vielä harmillisesti 3. virhe. Nyt kyllä Jessellä epäonnea on. Sieltä tulee jo sitten seuraavatkin kuljettajat ohi. Siellä Jesse pyörii edelleen ja yrittää saada kelkkaansa oikeaan suuntaan ja näin sitten Jessekin pääsee sieltä, mutta taisi pudota tässä tilanteessa jo 3. kun Joni Gustafsson puolestaan painaa nyt täällä ylhäisessä yksinäisyydessä kärkipaikalla. Joni Gustafsson tulee huoltoon. Nopeasti vähän tankkausta niin kuljettajalle kuin kelkallekin. Ja näin sitten Joni Gustafsson matka jatkuu.
väliaikatuloksia SM Pro-luokasta Jesse Hottisen johdolla, kun 5 kierrosta on ajettu. Joni Gustafsson 2, Ville Varis 3. Näin myös Jesse Hottinen tulee sinne tankkauspisteelle. Näin siinä isäpappa sitten tankkaa pojan kelkan ja matka jatkuu koko lailla saman tien. Siinä ei paljon muuta huoltoa ehditä tehdä. Nämä ovat hyvin nopealuontoisia nämä varikkokäynnit tässä cross country kilpailussa. Ja näin sitten kärkipaikalta tapahtuu Joni Gustafssonilla kelkan kaato. Kuinka nopeasti hän siitä pääsee jatkamaan, aika nopeasti hän saa kuitenkin kelkan pystyyn ja ei muuta kuin kelkka käyntiin ja todennäköisesti matka jatkuu aika nopeasti. Rata on sen verran pahassa kunnossa, että näille kärkikuljettajillekin siellä virheitä tuntuu tapahtuvan. Sen verran on kyllä Joni Gustafssonilla jo karku matkaa takana tuleviin kuljettajiin, että hän ei menettänyt tuota kärkipaikkaansa, vaikka kelkan siinä kaatoikin. Näyttäviä ovat kisan loppupuolellakin vielä Joni Gustafssonin hypyt, eli kyllä siellä Gustafssonin kunto tuntuu kohdallaan olevan. Varmasti monella kuljettajalla kunto kyllä rupeaa tämän 2 tunnin kilpailun loppupuoliskolla hiipumaan. Ja sitten Petteri Bernitz on keskeyttänyt. Siinä nähtiin, kun Joni Gustafsson ohittaa Petterin ja näin Petterin kilpailu on sitten ohi. Ja kamera siirtyy kilpailussa 3. ajavan Jesse Hottisen seuraamiseen ja näkyy vähän jo näin kameran välityksellä, että Jesse Hottisen vauhti alkaa hiipumaan. Joni Behm on noussut tämän kilpailun 3. ja tulee 3. sitten loppujen lopuksi maaliin. Siinä numerolla 55. Joni Behm, SM Pro-luokan 3. tässä vaiheessa. Ja ruutulippu odottaa täällä kilpailun voittajaa. Joni Gustafssonilla matonpalaset lentävät, eli kyllä siellä kelkka aika huonossa kunnossa on, kun Joni sieltä maaliin tulee. No joo, ei tuossa kavereita kyllä takana näkyy nyt. Kierroksella sai ohittaa näitä hittaampia aina. Ja ruutulippu heiluu myös numerolla 5 ajavalle kuljettajalle Jesse Hottiselle. Hän tulee 2. SM Pro-luokassa maaliin. Oli vähän rankkaa kyllä. Loppu kyllä kunto ihan lopullisesti lopussa. Lopputulokset SM Pro-luokasta. Joni Gustafsson ottaa voiton, Jesse Hottinen 2, Joni Behm 3. Ainoastaan 2 kuljettajaa ylsi tuohon 10 kierrokseen 2 tunnin aikana. SM-pisteissä luonnollisesti sama järjestys kuin noissa tuloksissa. Tämä oli siis ensimmäinen osakilpailu. No joo, kyllä tuossa paukkuja riitti ihan maaliin asti, että ei. Kunto ei ainakaan loppunut. Pieniä murheita kuitenkin. Siinä näytti tuossa ihan loppusuoralla tuosta matosta pieni palanen irtoavan, niin miten päästään huomenna viivalle? Jouduttaa siihen, että illan aikaa uusi matto vaihtamatta. Ja tässä vielä kärkikolmikko SM Pro-luokasta, mutta täytyy muistaa, että SM Sport-luokan Joni Juvonen oli kokonaiskilpailun 2. Menossa mukana Lynx, start your adventure. Polaris, winning performance. Arctic Cat, kun et tyydy tavalliseen. Duel, laatu luo turvallisuutta. Menossa mukana Lynx, start your adventure. Polaris, winning performance. Arctic Cat, kun et tyydy tavalliseen. Duel, laatu luo turvallisuutta. Ja heti seuraavana päivänä Cross Countryn SM-sarja jatkui Tuupovaaralla, johon väsyneet kuljettajat saapuivat heti aamusta. Tuupovaarahan on monenkin rallin legendan kotikontuja. Tämä on tosiaan enduro-tyyppinen ja mitä kahon niitä eilisen keskinopeuksia epäilyttä olla yli puolta kovemmassa vauhdissa kuin mitä on kitteellä, kun 30, täällä on se 60 keskinopeus. Nämä keliolosuhteet on aika vaikeat ollut, että muutama päivä on ollut lämmintä ja kyllähän tämä rankka tulee olemaan, mutta maltilla ja kovaa. Lähtölista Tuupovaaran kilpailuun näyttää seuraavalta. Jesse Hottinen, Mikko Hämäläinen, Joni Behm ja Joni Gustafsson ovat varmasti ennakkosuosikkeja.
SM-pisteet Kiteen osakilpailun jälkeen Gustafsson kärjessä 20 pisteellä. Eilisestä rankasta kisasta alle vuorokausi aikaa, kuinka siitä on toivottu? No ihan hyvin, paikat on vähän jumissa, alaselkä on pikkusen jumissa ja muuta, mutta eiköhän ne veristy tossa. Katsotaan, nyt on vähän enemmän minulle sopiva rataa, kun ei ole niin rossirattaa ja muuta. Et puolet pitempi tuo lenkki, että ei tule niin isoa pattia ja muuta. Varkauteen kun päästiin, niin kaverilta käytiin käytetty matto ja sitä sitten asentamaan 4 tunnin yöunet takana, mutta eikös ne sano, että alle 5 tunnin unet virkistää. Jos jotain positiivista hakee, niin tänään on sitten radalla virkeä mies, kun loppukisa ennen puoltaväliä. No joo, tosi virkeänä, että ennen 11 just päästiin nukkumaan, ajeltiin pitkin kyliä osia, että lähdetään niin kuin pommittamaan sen, minkä sielu sietää, että ei silleen niin kuin säästellä mitään, mutta yritetään nyt maaliin. Ja näin se sitten pärähtää käyntiin cross countryn toinen SM-osakilpailu. Ja tänään panoksena Suomen mestaruus. Sieltä lähdetään numero 5 ja numero 17 rinta rinnan. Eli Hottinen ja Hämäläinen tulevat tähän ensimmäiseen kaarteeseen. Siinä tullaan Hämäläisen johdolla. Ja näin Jesse vähän jarruttaa liikaakin vauhtia ja siinä kärjessä sitten puolestaan Hämäläinen hieman karkaa. Aika ahdas tuntuu olevan tämä radan ensimmäinen kaare ja siinä melkoinen sumppu sitten kyllä jo syntyy. Ja täällä harmillisesti eilispäivän voittaja Joni Gustafsson vetelee vieläkin kelkkaa käyntiin ja sieltä sitten valot pikkuhiljaa syttyvät kelkkaan ja näin hänkin pääsee matkaan, mutta hieman liikaa hän antoi kyllä nyt tasotusta. Harmillisesti hänellä siis jotain teknistä ongelmaa tuossa lähdössä, ettei saanut heti tuota kelkkaa käyntiin. Sitten Mikko Hämäläisen kyydistä tuo lähtökiihdytys. Ja niin kuin nähdään, Jessen kanssa aivan rinta rinnan tuo lähtökiihdytys tapahtuu. Ja Hämäläinen puolestaan taittaa hieman kovempaa tuonne hitaaseen kaarteeseen ja pääsee ykkösenä sieltä myös ulos. Jesse Hottisen kyydistä nähdään tuo ensimmäinen kaare. Siinä hän jarruttaa hieman liikaa ja takana tulevat kuljettajat meinaavat ajaa häntä selkeästikin päin, mutta onneksi siinä kolareilta sitten vältyttiin. Numero 17 siis Mikko Hämäläinen, numerolla 5 Jesse Hottinen näyttävät tässä kilpailun alussa ainakin vähän karkaavan muilta. Kolmantena siinä tulee Joni Juvonen. Ja sitten kuva siirtyykin jo Joni Gustafssoniin. Hän ottaa täältä häntä päästä kilpailijoita jo kiinni. Hänen starttinsa siis epäonnistui teknisen vian takia. Hän pääsee helponoloisesti hitaammista ainakin tässä vaiheessa ohi. Siitä siis kuitattiin ensimmäinen. Täältä tulee jo sitten seuraava kaveri selkä edellään vastaan. On tuo Gustafssonin vauhti kyllä kovaa, mutta rata on kapea. Tämä Tuupovaaran ratahan on noin 20 kilometriä pitkä, eli vähän tällainen enemmän endurotyyppinen rata, ja siinä tulee pientä pusuakin sitten, ja näin Gustafssonin kelkka lähtee vähän heittelehtimään sivulta sivulle, eli ei onnistunut tuo ohitus tässä hitaamassa pattisuorassa. Siinä näytellään peukkua, tuntuu kärjessä kaikki olevan kunnossa. Ja näin sitten kuva siirtyy ilmakameraan ja täällä nähdään juuri tätä niin sanottua enduroreittiä. Ja aikamoista pattisuoraa on kyllä siellä nopeammallakin osuudella. Kuljettajilla nuo kelkat aika tavalla hyppivät siellä. Sitten taitaa tulla jo Jesse Hottinen 3 kierroksen jälkeen varikolle tankkaukseen. Nopea varikkokäynti. Tuli kyllä kierrosta liian aikaiseen, mutta no se taktikoi sen näin. No nyt odotellaan, miten polttoaine riittää. Pitäis riittää. Se riittää. Siellä on Janilla hakajous poikki, että vähän selkää särki jo, että vähän joutuu vähän himmaamaan. Jos on muilla ongelmia, niin tuntuu, että Mikko Hämäläisellä ei ongelmia ole. Hän meinaa pöllyttää lunta täällä oikein huolella kärjessä ja minkälaisia murheita ei hänellä näytä olevan. Myös tässä Hämäläinen kaartaa tuonne varikolle. 5 kierroksen jälkeen Mikko Hämäläinen siis johdossa, Jesse Hottinen 2, Joni Pehm 3, Joni Gustafsson vasta tuolla 5. sijalla. Voitat Hottista tankkauksessa, se kävi 3.
Tää oli aika nopea huolto. Nyt otetaan vielä Joni huoltoon. Joo, tätä on kylmäharjoiteltu aika paljon viime yön aikana, että tää meni aika hyvin. Oja kellä pensoa nimellä. No ei se aijaa minkä pian. Siinä nähtiin vaiherikkaita varikkokäyntejä, kun puolestaan Mikko Hämäläinen käväisi myös varikolla ja hänellä ei todellakaan tunnu niitä murheita olevan. Tässä nähdään muuten radan vähän nopeampaa osiota, vaikka tällä radalla tuo keskituntinopeus onkin vain noin 60 kilometriä tunnissa, mutta kyllä siellä pitkillä suorilla sitä vauhtiakin löytyy. Ja sitten tyylinäytettä kilpailu kakkosena olevalta Jesse Hottiselta. Ja näin hän kaartaa takaisin varikolle. Ja isäpappa juoksee sitten täältä ja kyselemään mikä on murhe. Ja näin kun Jesse tuli kierrosta liian aikaisin sinne varikkokäynnille, niin se kostautuu nyt. Eli hän joutuu toisen kerran käymään sitten tankilla. Näin saadaan nopeasti peli tankattua ja Jessen matka jatkuu siitä. Ja ilmeisesti hän ei tule menettämään siinä yhtään paikkaa, kun Mikko Hämäläinen jälleen näyttelee peukkua täällä, kun hän saa yhden kierroksen täyteen. Näyttävää on selkeästi tämä Mikko Hämäläisen meno. Upeasti hän vie kelkkaansa ja erittäin näyttävä on ajotyyli. Ruutulippu heilahtaa kilpailun voittajalle. Sieltä vielä heti onnittelut sitten taustajoukoilta. Tänään Tuupovaaralla kilpailussa kakkoseksi Jesse Hottinen ja kyllä tuo Hottisenkin meno näyttävää on. Paremmin sopii tuo rata mulle tänään kuin eilen. Mukavampi oli ajaa. Joni Gustafsson, hänellä murheita niin kuin hänen mekaanikolta kuultiin tuon varikkokäynnin jälkeen. Siellä on takajousi muun muassa poikki. Vauhti on tänään selkeästi hitaampaa kuin eilen ja tässä nähdään kuinka tuo kelkka ei käyttäydy ollenkaan mallikkaasti noissa hypyissä. Kelkka ensinnäkin makaa aivan liian matalalla kun tuo takajousi on poikki ja varmasti ovat kaameat kaksituntiset ollut Joni Gustafssonille. Liuku kisko poikki ja Hakajous meni jo toisella kierroksella poikki ja jarrupalat mulla on taskussa, mulla ei minkäännäköisiä jarruja kelekassa. Maalin ties. Lopputuloksissa Hämäläinen vie voiton, Hottinen kakkonen ja kaiken kaikkiaan 6 kuljettajaa pääsee tuon 7 kierrosta ajamaan. Suomen mestaruuden vie Jesse Hottinen, hän kerää 34 pistettä, Joni Gustafsson kakkonen ja Joni Penn ottaa pronssia. Tänään saatiin vehkeet toimimaan ja ajokuluki, tankkaus, kaikki onnistui hienosti, niin ei ollut muuta kuin losetteli menemään. Tänään oli kyllä paljon helpompi, kun lähdettiinkin, niin se oli tasainen se reitti, kun lähdettiin ajamaan. Ei ollut niin kuin muut luokat ajanut ennen sitä siinä ja se oli ja semmoista mukavampaa pattia oli tänne. Näin saatiin selville siis myös Cross Countryn Suomen mestarit tälle kaudelle. Kausia jatkuu sitten vielä Enduron SM-sarjalla. 3 osakilpailua on vielä ajamatta Ähtäri-Lieksa ja kausihan päättyy 28.3. Sallan osakilpailu. Menossa mukana Lynx, start your adventure. Polaris, winning performance. Arctic Cat, kun et tyydy tavalliseen. Dual, laatu luo turvallisuutta.